Orilla, ok, vale, talla Lenker. Pistettäis heti ensimmäisenä tuo kartta tuosta pois, kun se ei toimi. Mitäs täällä olikaan viimeksi tehty? No niin, sitä aloiteltiin niitä. No, ruvettaas siitä sitten saman tien hommiin. Niin, ja nyt voisi tähän alkuun sanoa, kun tästä tulee pitkästä aikaa video, joka menee YouTubeen, niin infota sinnekin, että tuosta kiveä veistä. Mutta tosiaan, jos saadaan 200 followeria, Farming Simulator 19 julkaissuun mennessä, niin sitten minä pidän kiveä veen siitä pelistä. Eli yksi kappale jaetaan sitä peliä. Jos päästään siihen tavoitteeseen. Mutta jos ei päästä, niin sitten ei. Olisi muuten omituinen pelata nyt ilman musiikkia, kun ei oo. Milloinkahan viimeksi olisi tullut pelattua tätä yksin? Siitä on jo useampi viikko. Enpä jaksa taitaa tuota koneetta. Kaipa se pyssyy, mutta hetkinen. Eiku. Onhan täällä season modi päällä.
se pitää totuutella pellamman tän siisaminkin kanssa. Tuolla multipeleissä ei oo käytetty. Mistä matsa, niin hyvää iltaa. Niin, ja kiitokset followista, joka kävi tuossa ennen kuin kerkesi aloittaa. Se ei kylläkään päivittynyt tuohon minun koalliin. Syystä. Toi yllätys ei oo kyllä, että ei toimi. Kyllä siihen vielä vähän matkaa on, mutta ei sitä peliä jo helpolla annettu. Maksaa kuitenkin 35 euroa se peli. Pitänyt yrittää aina aamuvuoroviikoilla yrittää joka päivä. Joka päivä koottaa jotta. Iltavuorossa kun on, niin silloin ei oikein viikolla jaksa tai kerkki. Tai kerkkeessä sitä yöllä kun tulee kotiin, mutta ei silloin ole kyllä mitään järkeä, kun ei silloin ole kukkaan katsomassa. Kaksi vuoro. Aamu ja ilta. Vuoroviikko on aamu ja ilta.
Okei, kolmivuoro. Onkos minkä alan hommia sitten? Ettei olisi samoja kuin itsellä. Perkele, kun mennään vähän harhaan. Aha, muoviteollisuus. No on se sitten melkein. Melkein ei ole ihan kuitenkaan. Itse on metallihommissa. Metallihommissa käytännössä sorvaaja. Joo, ja sitten vielä minä koitan tässä puhelinta vielä räplätä yhtä aikaa, niin tää onkin jo haasteellista. Tää menoo pitää kyllä varmaan karhotin käydä ostamassa. No niin. Tässä kun mä yrittää kolme asiaa yhtä aikaa keskittyä. Työjälki on sitten sen näköistä. Jep. Kyllä se varmaan äänestä kuuluu. Tämä vähän rätissä. No niin, no joo, sittenhän se on tuttuu. Pitäis melkein itekin kyllä jo heivata helvettiin tuo. Kolme vuotta on kuitenkin ollut ilman röökiä tuo avulla. Puuverttaa syvää iltaa. Joo, ei mullakaan ole nikotiinia tuossa. Paljonkohan tuossa olisi? No ehkä reilu milligramma. On tuossa nesteessä. 3 milligrammasesta
laimentanut vielä puoliksi. Ratilla vai tietokoneella? Niin, no ei tämä ainakaan ole se multiplayeri, mitä ollaan multissa pelattu, niin ei ole se kartta. Aivan. Onpa mielenkiintoinen kysymys. Pelaatko ratilla vai tietokoneella? Olis mulla tuossa tietysti tuo ratti ja nyt mulla olisi tietysti isompi pöytäkin tässä, jotta voisi vaikka ostaa joystickinkki. Tai vaikka kaksi molemmille puolille. Sitten olisi mukava käyttää noita mettäkoneita. Mikäs kumpare siinä oli? Perkele taas jäi. Tupsu sinne. Emme ole tätä peliä vielä ikinä pelannut ratilla. Ihan Xbox Onein ohjaimella menne. Joo, mutta tosiaan pitäisi ostaa se joystickki ensin. Ei oikein huvita mitään etukormaa, jotka käyttää heirellä. Kyllä, minä varmaan tässä. Eihän ne halvimmatkaan paljon maksa. Ja nytten tosiaan on tässä. Lauantaina tuli käytty Ikeassa, niin tuli ostettua uusi pöytä tähän. Nytten tässä olisi tilaakin. Olisi tilaa vaikka kahdellekin joistikille. Mutta kyllä sillä yhdellekin jo pärjää. Niin, ja eihän nuo mitään on kaupoista kikkatellut noita, niin halavimman taittaa saada 30. Mitä helvettiä? Miksi täällä on kuusen taimi keskellä pellä?
Jep. Nämä on näitä Suomi-mappien ominaisuuksia. Tosin tämäkään nyt ei ole mikään valmis, vaan tää on keskeneräinen. Taas mennään lähtee, kun yrittää puhelimella tässä yhtä aikaa kirjoitella. Perkele. Tuli kyllä tyhmästi tehty. No pii tuli ilta. Täällähän pyörii nyt kummasti uutta väkeä. Sen puolelle on tässä kyllä parin viikon sisään tullut melkein 20 followeria lisääkin, että kyllä se vielä hyvällä tuurilla saattaa mennä sinne 200 asti. Tai siis minun kannalta huonolla tuurilla. Niin, kyllähän sitä syödä kannattaa. Itse tuossa vetelin vaan yhden kolmioleivän. Kyllä vähän outo pelata nytten, kun on nuo näytöt on tuossa nytten reilu 10 senttiä korkeammalla kuin mitä aikaisemmin. Pitää vähän tälle yläviistoon kahta. Kuka saatana ruotsalainenkin lie suunnitellut tämänkin päivän, kun on tuolla alhaalla takana poikittaistukipalakki, niin justiinsa on tuossa seinää vasten silleen, jotta on juuri sopivasti pistorasian kohdalla.
Milläköhän sitä niittäs liissä vai pitäisikö paalata veli? Pitäisikö se käydä tuolta niittämässä tuo yksi? Oho. Ai niin, noinko se menneekin? Ihan PC:llä pelaa. Mites käy pitää minun uuden setupin kanssa nyt, ylittäkö kuulokkeet? Jääkaapille ja ylittähän ne. Perkele, menos lähtee johtoon. Tämä on nyt kyllä muuten ihan hyvää päätä, kun on mukitelineet ja kaikki. Nyt ei ole konekaan enää lattialla. No voi vittu! Kannattaisi varmaan laittaa päälle se niittokone. Olisi huomattavasti paremmin toimia. Eipä tuokkaan nyt kyllä muuten haittaa hirveesti, että se on tuossa pistorasien kohdalla se poikkipalakki, mutta jääpi vaan turhan paljon irti seinästä tää pöytä. Jatko johon pistokekki tulloo siihen vielä. Jospa se nyt ei haittaisi. Huomenna vaikka kerkkis vähän aikaisemmin aloitella. Mutta pitäisiköhän pelata kesäauto pitkästä aikaa.
Siihenkin on tullut vaikka mitä kaikkea uutta. Ennakko se välillä vähän nykäistä, kun näyttis pakkaa tuota striimien. Välillä mennä jossain kohtaa vähän tökätä. No niinpä tietysti. Sitä en kyllä osso sanoa. Onhan sulla siellä siitä kun laitat tai no riippuu kyllä millä katootko puhelimella vai koneella, niin tuota siinä seuran nappulassa on, sillä on semmoinen kohta, että onko ne päällä ne ilmoitukset. No sitten en tiedä mistä se löytyy. Matsumi89, kiitoksia followista. Nyt se näyttää 81 tuo. Koali kyllä, mutta se varmaan päivitty äsken. Pitäisköhän mun vilkaista, näkyykö se yksi aikaisempi tuolla Streamlabsin puolella. Sitten kun se ei siellä näkynyt ainakaan tuossa aloittaessa. Saatana! Vittu kun sääkäin. Matsoni, kiitos hostista. Minä jo ajattelin se makkeli hyökkäs sieltä taas, mutta ei ollutkaan tällä kertaa. No nyt se näkyy kyllä täällä. Miksi se ei päivity tuohon
Koalliin se ei näy kyllä päivittyvän. No, ihan sama. Ei ole, tämä ei ole tämän kartan minimappi. Tämä on tuo ilmeisesti Savo-Karjalan päälle tehty, kun tuo minimappi on siitä. Sekkähän ei olisi kyllä kuin minuutin homma, kun se vaihtaa sen kuvaa siihen, mutta en ole jaksanut. Ei ole kiinnostanut muokata tätä. On tää silti ihan pelattava kuitenkin. Niin. Tosin pari pientä juttua tästä piti korjata ensin. Ennen kuin tällä pysty pelaamaan. Taas kun lukkee chattia, niin heti menee päin persettä. No voin minä vaikka käydä tässä kiertämässä tämän. Tässä ei nimittäin paljon on nähtävää kyllä. Tää on aika pieni. Kuha on niittänyt tämän pellon. Perhana, mistä nappulasta se sai muuten sen season modin sen säähommelin näkyvi. Vois vähän vilkasta tuota keliä, jotta pystyykö tässä kuivaa heinää tekemään. Altti ja F, ajaa. Toimiko se ihan tiellä? Toi. Periaatteessa nyttenkin olisi hyvä. Hyvä vaikka tehdä kuiva heinä. Leiskuiltoa ja tuota FS18 ei pitkä aika. Eiköhän se on jo tullut aikoja sitten puhelimille. No sitähän minäkin. Kyllähän sitä sitten 19 striimattu.
Varmaankin heti ensimmäisenä päivänä, kun se tulee. Eihän siihen ole enää kuin aika tarkkaan 3 viikkoa. No kyllähän siinä nyt uutta tulee. No hevoset tulee uutena elukkana. No, sitten tietysti traktoripuolelta tulee jontikat. Ja lajikkeena tuleeko siinä puuvilla ja kaura. Sitten mitäs kaikkea siinä olihan siinä niitä kaiken näköistä. Rikkaruohot taisi olla yksi. Se kyllä kiinnostaa nähdä siinä, mutta mitenkä siinä on se hardcore-mode toteutettu. Onko se oikeasti silleen, jotta ihan tyhjästä lähettää rakentamaan sitä tilaa siinä. Niin, no joo, Valtralta tulee aasari. Ja Matias, morjesta. Tämä on keskimaa nimeltä. Keskeneräinen. Mutta löytyy kyllä jaosta. Piti kääntyä takaisin.
Pitäisiköhän sitä huomenna palata vähän Summer Cariin. Voisi käydä testailemassa siellä uusia juttuja. Jollei sitten ole pelaajia, että jos pitäisi taas servua. Viikonloppuna ei tuossa keren pellailemaan, niin ei pystynyt pitämään servuikka päällä. Miten niin vaarallista? Joo, joo, no niin, no urheilua on aina vaarallista. Tai voi olla vaarallista. Ainakin äkiksestä. Onnistusko tää tältä kopista aijuu? Ei varmasti. Tähän sisäkameraa saisi kyllä tulla joskus vähän jotain kehitystä. Ja sinne jää tupsu. Ei tuosta sisäkuvakulmasta tule kyllä mitään. Tän tuosta ajoosta.
Hittona, tässä saapi kyllä ikkuisuuden paalat. Olisikohan sitten nyt pitänyt ostaa se kroneen paalta. Se olisi tietysti yksi. Sitä ennenkin paalattu yksi. Ja vielä kannettu yksin ne pellolla, että on kaikki paali. Siitä urakasta löytyy tallenteet YouTubesta. Täältä kyllä niitten nämä. Tää semmosen jutun tässä, että on muutaman kierroksen tästä niitten. Saapi ne reunat paalata rehuuksi. Keskiosasta tehdä sitten kuivaa hennä. Näitä paaleja saattaa kyllä tulla muutama.
En kyllä todellakaan ole nyt rupeamassa näitä kantamaan yksitellen. Pellolla, että jotta kyllä. Tai jo ajo autolaadikärrillä suoraan navetan luo. Akseli, morjesta. Jahas, mutta nyt joku siitä on.
ja sitten jatketaan. Mitäs sillä ihmisten maanantai-ilta? Niin, siellä on modaushommia. Neljä viiskytään soi kello. Mulla soi tasan viieltä. Nolla nolla pitää olla työmaalla. Käynnistelemässä sorvia. Tai no periaatteessa jos ihan oikein menisi, niin kello 6:00 pitäisi jo karan pyöriä. Meillä ei tuolla yövuoroa ole. Ai niin, perkele, mun piti käydä tuolla. No nyt meni kyllä ihan reippaasti ohi sitä. Piti käydä tuolla toisella lohkolla kanssa vetämässä nuo päästä. No en tiedä, saattaa siellä olla muitakin.
Matson yllä taas olla muovihommia. Kyllähän tota itekin tulee välillä muovia sorvattu. Se onkin aina vähän ärsyttävää, kun ne, varsinkin jos on semmosia hyvin pieniä, niin ne ei oikein mennä muottonsa pitti. Helvetin ärsyttäviä mitata. Kyllä sitä nyt varmaan jos tuommoista niin kuin nappulan painajia tarvittaisiin jossain, niin kyllä nyt siihen varmaan pystyy kukaan vaan. Juuri sen vihreän nopipainajin. Ja sitten jos rupeaa ottaa omituista ääntä kuulumaan, niin sitten punaista nappia. Tai jos oikein paha rumina rupeaa käymään, niin sitten hätää seis. Paitsi että noissa uusissa Masakin konnessa ainakaan ei ole enää vihreä se nappi, vaan se on valkoinen. Näinhän se on.
Ahas, tulihan se sieltä. Harmi vaan, kun taas kerkisin nähdä tuon chatti-ilmoituksen ennen kuin räjähti korpi. Mutta makkeli, kiitokset hostista jälleen kerran. No sitä minä vertaustassa vähän itsekin mietin, jotta kerkkinkö minä paalata. Mutta ei se mitään, kun et onnistunut tällä kertaa sääkyttelemään, kun täällä kerkisi jo sääkähtää tuossa aikaisemmin. Ei saatana, mitenhän me oikeasti kerkkiin nää paalat. Joku ei oo vielä se kroneen paalla ja edes perkalla. Ton Klaasin kanssa joutuu pysähtymään aina kun paali on täynnä. Kaksitoista näyttää tällä hetkellä. Tai 13. No kyllä kai se pitäisi puhelimellakin nähdä jotenkin. Ai niin, nyt voisin. Niin tässä tosiaan oli tuossa, ei ole muuta kuin nuo kaksi nurmilohkoa tuolla takana ja tuossa on tuo yksi, minkä minä niitin jo. Sitten tässä on nämä kaksi viljapeltoa. Tänne päin sitten. Tässä on molemmin puolin nuo muutamat pellot. Tuolla suunnassa ei ole mitään. Täälläkin on sitten vaan tämä kauppa. Viljan myynti on tuossa. Tuolakka ei ole mitään.
tuotiin ja viepi sinne navetalle. Pitäisikö mun nyt käydä tielläkin sitten? Täällä on tämä navetan piha. Ja tämä katos ei ole tässä valaaminen, jotta tuon me ostin tuon. Ja tämän siilon minä laitoin tähän itse. Sitä ei ollut valmiin. Sitten täältä menee kotipiha. Tuosta menee kuivurille tuonne ja siellä nyt ei joku tuo. Pari peltoa tuossa ja tämä tiekkä ei vie muualle kuin tänne muutamalle pellolle. Siinäpä se aika lailla on tämä mappi. Ei ole sen isompi. Pieni välitallennus. Ja sitten kun 8 tonni tulille. Lähdetään kokeilemaan paalausta. Mitkä valot? Oho! No mikäs perkele, siihen valot pistänä päälle. Tää se voi olla kyllä mielenkiintoinen yhdistelmä. Oi joi joi ja heti meinaa mennä ojaan puolelle.
Voi saatana. Mitenhän tää toimii, ei sitä kääriä. Change autolla delay. Olikohan 2 sekuntia hyvä. Onkos tuo nyt te... Onkos tuo nyt päällä tuo kääri? Kai se on. Kokkella. Perhana kun ne ei nähy mihinkään modikärjöihin tai paallaji, jos saat tehdä tuota paalin kaatoskriptiä. Se kippas pystyyn. No. Jaa, se ei ollutkaan päällä. Kaipa niitä tulee, katoatpa sitten koneella tai puhelimella. Niin, tai sitten pitää supata kanava. Sitten ei tule mainoksia. Perkele! Niin, ja nyt on linkussa koko paska. Helvetti, tässä mennään saatana 10 vuotta.
No, justiinsa. Hieno homma. Miten tuo nyt otetta? Perkele! Ei tästä nyt tullut kyllä yhtä mitään. No se on sitten siinä. No ei nyt tällä hetkellä ainakaan ole. Vittu, olisi pitänyt ostaa se saatanan kroneen pahalla. Eikä ruveta leikkimään tämmösillä. Voi paska, pitäisikö se käydä karhotin vuokraamassa? Tuo yksi paali nyt tuosta kun jäi. No otapa nyt se. Ai niin, muuten ei tullut mieleen, jotta... Ei tullut mieleen tuossa, jotta mä en pysty siirtämään tätä kärjiä sivusuunnassa.
Ei mullakaan karhotinta ollut vielä. Eipä oo silippuri. Ota että vuokralle tuommoinen. Rahoittimme, me en tarvi tuota infoboksia. Tää on muistukseen se N8 tonni. Vai apuja. Siinä ostas hirveä projekti. Projekti uppia modit. On mulla käytännössä tuplamäärä siihen verrattuna mitä servulla. Ja joo, Matsoni, oon mä huomannut sen sun
päivittämän version kyllä. Oon mä sen kai joskus ladannutkin. Ehkä. En oo kyllä tainnut testata koskaan. Me ehkä tänne laita enää servua. Pitää kuitenkin olla aamulla töissä. Mikäli aukesi. Joo, pitää sitä varmaan välillä, jossain välissä testata. Tosin ilman niitä mitään more realistic juttuja. Tai gearboxia. Koska minä en tykkää semmosia käyttää. Joo, no pitää vilikasta. Mä kyllä muistoksen lataasin sen joskus, mutta se on vissi hävinnyt sitten jonnekin. On saattanut unohtua siirtyä modeihin ja se on sitten tullut poistettua. Perkele. Kieltämättä voisi olla ratilla ehkä kätevämpi pelata, niin onnistus yhdellä kädelläkin ehkä vähän helpompi.
Miten tästä voi taas olla akku loppu? Enkö minä sitten muistanut ladata tuota akkua? Hetkinen, kirjoitapas huutomerkki vape. Sillä pitäisi tulla vastaus tuohon. Jos mulla on se päällä. No niin, tulihan se sieltä. On se näköjään toiminnassa. No turha tätä on saatana imme, kun ei akku on loppu, niin se on. Pitäis käydä uusi akku tuosta laturissa, pitäis olla, se on varmaan täynnä. Ei oo muita. Tää ihan ainut on tuo. Tuolla on pärjännyt ihan hyvin. Tuossa toinen tankki kyllä, mutta se on ihan helvetin pikkunen ja tehoton paska. Ei varmaan kestä 20 wattia kunnolla. Minä en kyllä ymmärrä, mihin ihmiset oikein tarvii semmoista jotain 200-300 wattin laitetta. Tuokki puskee jo
30 wattilla ihan tarpeeksi tuota höyryä. Ei ole mitään tarvetta isommalla. Kohta kyllä joutuu käymään, jos tämä höyrymistä vielä jatkaa, niin joutuu käymään Joensuussa buffilla. Alkaa pohjanesteet loppua kesken. Otetaanpas uusiksi, kun taas puhelimen takia meni vähän sivu. Hehe. Siitä on varmaan tullut kunnon pilvet, kyllä. No niin, no sepä siinä onkin, kun ne tehokkaat laitteet sitten vielä syöpi nestettäkin niin helvetisti. No mullakin oli silloin alakku
kolmisen vuotta sitten, niin mulla oli semmonen kynämallinen. Kynämallinen tikku. Jossa oli joku huima, olikohan sinne joku millilitran tankki. Sitten sen jälkeen taas olla iistikin 40 wattinen. Sitten onkohan tuo nytten kolmas 60 wattinen, mikä mulla on menossa. No joo, ei se ollut kyllä mikään kovinkaan mahtava kynänatsa. Mutta kyllä sitä silläkin onnistui jo sen röökin jättämään kuitenkin. Pari kuukautta, kohan mulla oli se kynänatsa ja sitten tilasin se iistikin 40 wattisen. On tämä kyllä ihan hieno mappi, vaikka nyt onkin vähän ehkä hutasemmalla tehty. No keskeneräinenhän tämä onkin. Ja kyllä tämä jaosta löytyy. Ainakin löytyy. En tiedä onko enää, mutta pitäisi ainakin olla. No, sanotaan näin, jotta no, todennäköisesti ymmärsin, mitä tarkoitat tuolla kaivoskaupungilla, niin sanotaan, jotta siitä Joensuun ja kaivoskaupungin väliltä. No ei, ja sieltähän se juontaa juurensa tuo metalliteollisuus siellä.
Ihan tarkkaa paikkaa ei vitti sanoa. Tietäjä tietää kyllä, mutta... Vaikka saattaa se jossain kohtaa tulla sekin. Sekin kyllä ilmi, mutta... En minä nyt sitä kyllä mieti, kyllä tänne kahville saa tulla, mutta lähinnä sillä, kun tuolla Jenkkilässäkin, niin siellä oli vasta tässä, ei sitä ole pitkä aika, kun yhden striimaajan taloa kohti ammuttiin kesken suoran lähetyksen. Tosi se nyt on kyllä ihan, se oli ihan helvetin iso striimma ja kyllä jo. Ja Amerikka on aina Amerikka. Ei sitä montaa viikkoa ole, kun sitä oli uutisissa. No niin, ei muuta kuin hyviä öitä. Ja pitää minun käydä lattaamassa se uudelleen ja testata sitä. Ja kiitokset itsellesi, kun olit siellä jutustelemassa. Ja tässä varmaan hirveän kauan enää itsekään. Hereillä ole, pitää kuitenkin nyt aamulla mennä töihin. Jeps. Morjesta ja palataan taas. Minä käyn nyt huussissa ja otan sen UV-akuun tuohon sähkötupakkiin.
Tuli. Ja ei minnekään. Jotenkin tuo kommentti oli arvattavissa, mutta onneksi en kerinyt nähdä sitä ennen kuin häippäsin tästä. Ja on se hyvä tuo muisti, saatana. Kerkisin jo istua tähän tuolin takaisin, niin sitten muisti, jotta niin se akku piti ottaa laturista. Pitäisikö ruveta töissäkin aina sanomaan, jos joku erehty sanomaan, että eiköhän se ole kahvitauko. Sanoo, jotta ei minnekään. Perhana rässi, kun sieltä tarttunut kaikki saatan. Mutta joo, piipuli, kun hyvät yöt vai. Palataan taas. Just tuossa 11 jälkeen tahi. No viimeistään 11:30, jos itse lopettelis. Onneksi en ostanut laatikkoa kaljaa, muuten tässä olisi saattanut käydä taas huonosti. On noita vielä muutama jäljellä.
Oho, no niin. Ei kannattaisi käyttää puhelinta yhtä aikaa. Tässä lännen pelissä menee koko keissi, virvokkeita ja yö. Ei passo tällä kertaa, mä en... Tai no mitä se kyllä haittaa, sehän se on kuin palkasta pois vaan. Ei vittu, pitäisiköhän laittaa tuo kello jo real timeen, saatana, emme kerkki millään näitä paalata muuta. Mitä vertauskikko pelaa RDR?
Ai niin, no joo. No niin, no eihän se sitten ihan mehtemmin. Ai että kyllä saatana, mutta kunhan tässä 3 viikkoa mennä eteenpäin ja koittaa. Tiistai 20. päivä marraskuuta, niin sitten käydään ostamassa kaljalaatikkoja. Sanotaan työnjohtajalle, että minä en tule viikkoon töihin. Varmaan taas illalla 8 aikaan tulle FS19. Sitten aloitetaan pelaamaan sitä. Ja siitä saattaa se ensimmäinen striimi saattaa venää. Mitä vittua, makkeli? Mikä vittu tuo kommentti nyt oli? Jaa. No mutta kuitenkin, niin jos ostas kaljalaatikoja sitten pelailis uutta farminkia sitten. Olettasi ainakin, jotta se tulee sitten illalla 8 aikaan taas suurin piirtein pelattavaksi. Mitä mä oon tässä kattonut kalenteria etukäteen, niin mulla sattuu justiinsa iltavuoroviikko silloin, mutta voi olla, että meikäläinen ei ole töissä silloin.
Kaikista paras on vielä se, kun sitten siitä mennään pari viikkoa eteenpäin, niin sitten tulee Just Cause 4. Ja sekin mulla on jo ennakkotilattuna valmiiksi. Ei ole muuta kuin lattailla sitten ja pelailemaan. Ja siitäkin tulee sitten striimiä heti, kunhan se julkaistaan. On kyllä tää uusi netti nyt on hyvä. Tuossa illalla ennen kuin striimi aloitin, niin Steamissä oli muutama päivitys pelleihin. Gold Rush oli taas joku 5 gigan päivitys. Ei mennyt montaa minuuttia kun lataas se. Aikaisemmin oli Steamin lataasnopeudet jotain maksimissaan 6 megaa. Nytten kävi parhaimmillaan jopa 25 megassa. Mikä on kyllä sinänsä jännä, kun netistä pitäisi tulla joku 200 melkein läpi. Mutta en kyllä tiedä, mihin helvettiin tuo Steam oikein syöpi sitä kaista. No, kyllä itse on ainakin ollut tyytyväinen tähän nyt ihan. Vaikka epäilin vähän aluksi, kun kuitenkin osittain on tuo mobiiliverkko, niin epäilin, että mitenköhän tää tulee toimimaan, mutta on tää nyt toistaiseksi ainakin toiminut ihan hyvin. Esim. Nyttenkään ei oo tässäkään striimissä niin ei ole yhtään freimiä dropannu ja 6 tonnia on bitrateen. Muutaman kerran on ollut tuossa kyllä, että tuo modemi ei ole näyttänyt ollenkaan, että olisi yhteyttä mobiiliverkkoon. Mutta silti on toiminut ihan hyvin nettin. Mutta silloinhan se toimii niin kuin se pitääkin, että jos toinen verkko on nurin, niin silloin se käyttää toista. Tai silti toimii, vaikka olisi toinen verkko kokonaan nurin. Eikä tuo nyt ensin ajattelin, jotta me otan vaan se 100 megaa se. Tosi siinäkin olisi ollut uppikaista, olisi ollut saman verran kuin tässä 200 megaisessa, mutta hinta oli vaan 5 korkeampi edelliseen näin. Ja tässä 200 oli vaan 10 korkeampi.
tuohon vanhaan verrattuna, niin ajattelin ottaa sitten tuo 200. Mutta eipähän saatanaa lopukkaan sitä kesken. Kyllä, tämä ainakin. Mitähän tämä nyt pari viikkoa on ollut, niin ei ole mitään ongelmia ollut. Ja hyvin kesti, tai hyvin kestää pyörittää sitä farmiservuakin yhtä aikaa kuin striimaa. Niin. Tuntuu toimiva ihan riittävän hyvin. Parempi tämä on saatana toimiakin, kun piti ottaa määräaikainen sopimus. Niin kuin on kyllä aina tainnut olla nettiliittymä määräaikaisella sopimuksella. Toistaiseksi voimassa olevankin olisi saanut kyllä, mutta siitä olisi pitänyt maksaa 130 avausmaksua. Eipä oikein innostanut se. Ja tässä oli avausmaksu oli 0 €. Sinänsä jännä, että vanhojenkin asiakkaiden pitää vielä maksaa jotakin vitu avausmaksuja. Mulla on jo ollut, onkohan mulla nyt jo 4 vuotta ollut Telialta nettiin. Vielä pitää saatana jostain uudesta liittymästä maksaa avausmaksuja. Hops. No niin, nytpä tää meni tähän sitten. Paali on jo valmis ennen kuin kärjää on kerinnyt. Kärri edellisen.
En nyt tiedä, onko tää yhtään nopeampi. Kulukiskohan se tuossa välissä? Ei. Nyt se saatana karkas taas siitä. Et oo tosissas. No niin. Nyt oli kyllä hieno paikka puolta paalla. Ei vittu miten hidas tää on. Morjesta, Eltsu. Mitäs Eltsu-ilta?
No niin, eli perusmaanantai. Vituutta, kun on vasta maanantai. Jaa, no mikäs sitä viikosta tekee niin hyvää? Ai niin, sinä olit se mettäkoneukko. No niin, no niin. Sehän onkin. Hyviä hommia. Kasi, kiitos followista. Perkele, nyt se taas lähti. Lenttoon tuo paali. Että tässä paalaimessa on paska tuo noukki.
No, jos noita pikkusen jääpi noita heiniä tänne, niin ei se haittaa. Season modin kanssa ne lähtee sieltä iteeksi ja pois. Jaa, sekö ei ole vielä selvinnyt? No, kyllä se on tämä, millä tällä hetkelläkin ajaa. Kyllä se Valtra tai Valmetti olla pitää. Toisaalta kyllä joku vanha Fiatkin menisi. Ja nyt haastan Makkeli Kukkanen niitten jontikkojes kanssa. Minun pihaa ei saatana jontikkaa tule. Ei vaikka maksettas. Nyt jatkuu paallaaminen ilman kääriä. Kohta. Pitää käydä taas keventämässä vesilastia.
onnikkaasti. Oho! Voi paska. No niin. Sehän meni niinku Strömsössä. Taas sitten. Väärä no. Perkele. Tämähän on tuo Petrimiehen keskeneräinen keskimaa. Niin joo. Mä en sitten muista kyllä, jotta onko Savo-Karjalassa tämmönen samannäköinen paikka. Tää on sen päälle ilmeisesti tehty. Koska tässä on Savo-Karjalan minimappi.
perhan näitä paalia kyllä tullut, jotta kyllä elukat pärjää hetken nää. Opi ihan hyvin tehdä ne loput kuivaksi heinäksi sitten, mitä en vielä niitten. Onnistuuhan tää yhdellä kädelläkin pakkarilla säätelemällä. Tässä on saanut kyllä tässä season modissa olla semmonen juttu. Tuon sijasta, että nuo jos tänne pelto jääpi tuota heinää, niin ne saisi pillantua sinne ja ne sitten pillaisi sitä seuraavaa satoa, eikä vaan häviäisi.
kautta vaikka tyyliin, jos joku isompi läjä jääpi, niin sitten menisi vaikka se paali, mihin se sattuu menemään, niin se menisi piloille. Oho. Nyt jää vähän turhan pitkä. Oi. Vähän tuo ruppee pikkusen haakuttamaan. Kyllä tässä tattapi nytten, kunhan tämän saan tästä paalattua. Mikähän tuota sitten joo tonne lopetella tältä illalta. Huomenna vissiin jatketaan sitten, mutta siitä en vielä tiedä, jotta pelaatteko tätä vai pelaisiko pitkästä aikaa Summer Caria. Kyllä yhtään muista edes mitä siellä on viimeksi tehty.
Kyllä, minä paljonkin pelaan muuta. Siellä on esim. Tuo F1 2017, niin sitä on pelannut ja sitten no kesällä tuossa silloin kun Xboxille ja tietokoneelle tuli tuo Crash Bandicootin kokoelma, niin sitä pelasin silloin ja mulla on siitä vielä se kolmonen pelaamatta. Ja mitähän kaikkea. No Gold Rushia on tullut pelattua ja tosin striimissä en ole pelannut Gold Rushia, mutta sitten no Mass Effectia on pelannut. Kaiken näköistä. Vaikka striimit on ehkä pääasiassa painottunut tähän ja My Summer Carin, niin kyllä sitä paljon muutakin tulee pelattua. Ja kyllä striimejäkin tulee muusta. Mutta joo, kyllä se nyt pitää tältä illalta lyödä pillit pussiin. Tallennetta peli tuosta. Sitten kato taas, olisiko teillä jotain jatkopaikkaa. Minnekä vois teidät heittää sieltä. No perhana, täällähän on pitkä lista. Täällä ketään tuttuja. No ei oo kyllä. Ei oo samaa peliäkään kelle. Mitäs te haluatte kahtoa? Ei ole kyllä yhtään tuttua nimeä täällä. Löytyisikö täältä kettä
suomalaista, joka olisi pelaamassa Farminkia. Jos on ehdotuksia, niin saapi laittaa. Ei ainakaan Suomi-striimien listalla näy kettä. Ei täällä nyt kyllä. Oikein löy. Kartta on tuota noin, se on yhden kartan tekijän keskeneräinen keskimaa. Se on LS Finistä yhden tyypit tekemä. Ja te Demento, kiitoks followista. Perhana. Otetaan täältä nyt joku. Pistetään sitten vaikka tuonne. Ei tällä nyt okei. Okay. Onko tuo suomalainen? No, katso.
No joo, ihan sama. Lähettää vaikka sinne sitten. Jos mä osaan kirjoittaa tuon nyt oikein. Siitä pistetään raidit tulille ja ei muuta kuin huomenna palata.